No niin, nyt olisi aika sitten What's in my bag video ja ajattelin sen kuvata tälleen, että pääsitte kunnolla näkemään niitä tavaroita itse laukkua, ettekä sitten tarvitse tuotella mun naamaa. Mutta tässä on nytten uusin tää Saint Laurentin Jacques Dujour laukku, jonka mä nyt avasin nämä kummatkin napit, niin näette tosi kunnolla tänne sisään, että yleensähän se on niin kuin aika kiukasti tuosta ylhäältä kiinni. Täältä se näyttää yleensä suurimmaksi osaksi, että nämä tavarat mulla on melkein niin kuin ihan aina mukana. Tästä enää puuttuu mun kamera, mutta se on nyt mun kädessä, niin enpäs tänne alkanut sitä tunkemaan. Mutta aloitetaan. Eli tässä edessä on mun lompakko, sitten soitin ja kuulokkeet sekä kalenteri ja avaimet. Avaimet on tosiaan tässä laukussa ihan kiinni. Eli tuossa on tommonen pikkunen neppari. Eli tää tuli tän laukun mukana. Ja se on sitten kiinni mun avaimissa, jossa ei ole mitään muuta kuin kotiavaimet ja laukun avaimet, jotka tuli mukana, ja sitten varaston avaimutta. Mutta joo, tää on tosi hyvä siitä, että avaimet pysyy aina mukana ja ne löytää aina sitten myös helposti. Sitten tässä LVn miniposetessa, se on niinku oikeastaan mun lompakko, mutta siellä on välillä vähän kaikkea. Se on ton ketjun avulla kiinni myös mun laukussa. Ja se on nyt tuossa rinkulassa kiinni, mihin saa pitkän hihan kiinni, jos haluaa, mutta mä yleensä pidän vaan, että se lompakko on tossa. Ja tää on ihan mahtava sen takia, just kun mä löydän mun lompakon aina, ja sitten mulla on ainakin itse vähän turvallisempi olo tän ansiosta. Mä nyt avaan tän, niin näette erikseen, mitä täällä sit sisällä on. Eli tässä on mun korttikotelo, mitä mä enimmäkseen niin kun pidän siis mukana. Ja täällä on sitten mukana myös, no ihan pohjalla on pitkä hihna, minkä mä oon siis itse tehnyt tähän, koska mä käytän tätä välillä laukkuna. Ja sitten on Furlan tämmönen pieni kolikkopussi. Siellä on siis rahaa ja kolikoita ja niiden lisäksi tärkein tietenkin, eli ripsiharja, jossa on hius. Joten unohtakaa toi hius. Mutta joo, siellä on vaan käteistä, että harvoin käytän, mutta mä yleensä aina yritän sinne viskata tai pitää siellä käteistä, niin sitä aina tarvii joissain tilanteissa kuitenkin. Sitten on kalenteri, mitä ilman en myöskään siis voisi elää, koska mä oon niin siis järjestelmällinen, mutta epäjärjestelmällinen ihminen, koska mulla pitää olla kaikki aina ylhäällä. Mä unohtelen asioita ja siksi mä tykkään kirjoitella niitä ylös hyvinkin paljon. Ja siinä on sitten kynä mukana. Ja viimeiseksi täällä edes oli tämän näköinen hökötys. Eli ton kuoren mä siis ostin just hetki sitten Glass Olson. Ja se on siis tämmönen soittimen ja kuulokkeiden suojarasia. Mä tykkään, kun se on niinku, siellä on kova kuori ja sitten täällä pysyy aina. Mulla on tuolla verkon sisällä iPodin ja sitten kuulokkeet pysyy aina hienosti tuolla siisteinä. Noin. Sitten mennään tänne toiseen lokeroon, missä on sitten enemmänkin kauneus liittyviä juttuja, eli siellä löytyy harja, eli Tangled Scissorsin matkaharja, ihan sen takia, kun tää on helppo ja pysyy siistenä tuolla, koska semmoset pikkuharjat, ne aina likaantuu ja niihin tarttuu kaikki, niin tää on tosi kätevä. Niin ja totta kai myös pieni kuivashampoo mukana, se aina pelastaa tilanteita kuin tilanteita. Sitten täällä on tämmönen iso pussi, jossa mä pidän niin kuin semmoista vähän ylimääräistä tavaraa, jotka olisi muuten kaikki vähän yksitellen siellä. Eli tää on mun toisen laukun mukaan tullut semmoinen sisäpussi. Ja täällä on siis vähän kaikkea. Jees, eli tällaista kaikkea. Tosi kosteuttava käsirasva. Tietenkin Carmexin kirsikkahuulirasva. Tää on mun ykkös suosikki. Hello Kitty -peili. Mä en ole mikään Hello Kitty -fani, mutta hei, tää oli nyt söpö ja ihan pakollinen ostos. Sitten pienet pinsetit, niitä tarvii pelottavan usein aina. Puuteri mukana. Mä en siis puuteria käytä, mutta joskus tää pelastaa kiiltävän naaman. Nessuja, kauniisti minnikuosissa ja vielä tuolla näiden sisällä on minnikuosia. Hajuvesi. Huulikilta ja huulipuna, jos tarvii vähän jotain päivitystä, meikkiä eikä muuta mukana, niin nämä myös pelastaa. Sitten pari tämmöistä pikkusta rasiaa, eli täällä on ihan siis purkkaa. Mä aina laitan tänne muutamia purkkia. Sitten tää on mun pieni lääkerasia, eli tää on glitteristä hankittu tämmönen
missä mä pidän parvonaruksena särkylääkettä, tommonen aftalääke tabletti, mikä onkaan, ja sitten pari kurkkutablettia. Noin, eli ne oli siellä sisällä ja viimeinen varmaan tulee yllätyksenä, mutta kyllä, mulla on kännykkä mukana. Ja käytössä aina on note, ja nyt on toi note 4, missä on toi kynä, mikä on täällä sisällä, niin sillä aina muokkailen kuvia ja näin edespäin. Mutta sellaista siis. Oikeastaan täältä ei siis puutu nyt mitään muuta kuin kamera, ja sitten nykyään mä kannan semmoista tosi pientä soteen varjoa, joka on nytten tuolla jossain häveyksissä kotona, mutta sellaista siis.